David Svenssenia on helppo kutsua sijoittajalegendaksi, vaikka monelle hänen nimensä ei sano mitään. Toisin kuin esimerkiksi Warren Buffettin tai Peter Lynchin. David Svensson kannattaa kuitenkin ainakin finanssihistoriasta kiinnostuneiden sijoittajien painaa mieleen, sillä hänen opeillaan liikutellaan massiivisia pääomia tänä päivänä, eikä syyttä. Pysähdytään heti alkuun toviksi äimistelemään tätä grafiikkaa nähdäksemme, miten hyvin 31 vuoden iässä menestyksekkäästi alkaneen uransa Wall Streetillä jättänyt ja Yalein yliopiston säätiön rahaston sijoitusjohtajaksi palkattu Svensson työnsä oikein hallitsi. Hänen aikanaan huippuyliopiston rahoituksen tukipilareisiin kuuluvan säätiön sijoitusomaisuuden arvo pullistui noin miljardista peräti yli 30 miljardiin dollariin. Viimeisen 30 vuoden aikana Yalein sijoitusstrategia on tuottanut keskimäärin 12,4% vuosituoton. Tämä ei olisi ollut mahdollista ilman Svenssonin tekemiä radikaaleja muutoksia rahaston sijoitusstrategiaan, jonka vaikutteita nähdään tänä päivänä monien suurten sijoittajien sijoitustyylissä. David Svensson muutti perinteistä ajattelutapaa sijoitusten hajauttamisesta yksin osakkeiden ja korkojen välille, alkoi saamaan kyytiä ja toi esiin vaihtoehtoisten sijoitusten merkityksen. David Svensson syntyi River Fallsissa, Wisconsinissa vuonna 1954. Hän oli 8-henkisen perheen ensimmäinen lapsi. Hänen isänsä työskenteli kemian professorina ja dekaanina Wisconsin yliopistossa ja äitinsä pappina seurakunnassa. Vanhemmat olivat yhteiskunnallisesti valveutuneita ja organisoivat esimerkiksi kansainvälisiä kulttuurivaihtoja. He auttoivat uudelleen sijoittamaan yli 100 ulkomaista pakolaista Wisconsin maaseudulle. Perheen taustalla lienee olleen vaikutuksensa siihen, miksi Svensson vieroksui finanssimaailman kulttuuria. Hänen menestyksekkäästi alkanut uransa Wall Streetillä loppui nimittäin lyhyen. Salomon Brothersilla uransa ensimmäiset vuodet työskennellyt Svensson sai uraa uurtavan idean niin sanotusta swap-sopimuksesta, joka tavataan suomentaa kömpelösti vaihtosopimuksena. Tällä sopimuksella teknologiajätti IBM ja Maailmanpankki hyödynsivät toistensa valuuttapositioita ilman, että varsinaiset velkakirjat vaihtoivat omistajaa. Yksinkertaisesti IBM vaihtoi sopimuksessa Sveitsin frangeja ja Saksan markkoja vastineeksi Maailmanpankin Yhdysvaltain dollareihin. Vuonna 1981 julkistettua sopimusjärjestelyä pidetään historian ensimmäisenä swappina, joiden monimutkaisuus kasvoi lopulta siihen pisteeseen, että finanssikriisissä niistä tuli suorastaan kirosana. Salomon Brothersilta Svensson palkattiin myöhemmin surullisen kuuluisiin mittoihin kasvaneeseen Lehman Brothersiin tehtävänään ajaa ylös, mikäpäs muu kuin investointipankissa itänyt johdannaisliiketoiminta. Vielä tuolloin johdannaismarkkinat olivatkin vain pisara meressä verrattuna niiden nykyiseen asemaan rahoitusmarkkinoilla. David Svenssonin ura Wall Streetillä kestikin lopulta vain vaivaiset 6 vuotta, sillä hän siirtyi Yalein yliopiston rahastonhoitajaksi vuonna 1985. 31-vuotiaan taloustieteen tohtorin valinta oli jymy-yllätys, sillä hänellä ei ollut käytännössä minkäänmoista työkokemusta varainhoidosta. Svenssonilla oli kuitenkin älliä, analyyttisyyttä ja avarakatseisuutta haastaa perinteiset sijoitusviisaudet, ja luultavasti siksi hänet palkattiinkin. Yalein säätiö kaipasi nimittäin kipeästi uudenlaista otetta, niin kirvelevän kehnoa sen sijoitusmenestys oli ollut. Rahaston varallisuuden ostovoima melkein puolittui vuosina 1968-1979 osakemarkkinoiden heikon kehityksen ja korkean inflaation koettelemana. Svenssonille Yale oli kuin koti. Hän oli paitsi opiskellut ja valmistunut sieltä taloustieteen tohtoriksi vuonna 1980 ja myös mitä ilmeisimmin ilomieli jäänyt maisemiin, mikäli vain sopivaa työtä Yaleista olisi silloin löytynyt. Tähän viittaa se, että uudessa työssä palkka oli 80% pienempi kuin mitä Wall Streetillä. Menestyksestään Wall Streetillä huolimatta Svensson oli, kuten aikaisemmin todettiin, sijoittamisesta melkoinen untuvikko. Muihin nähden hänellä oli kuitenkin yksi etu: ulkopuolisuus. Melkein kaikki oli uutta, mikä edesauttoi katsomaan sijoittamista muilla silmin kuin muut. Niin hän myös teki. And the first thing I did was I looked around to see what other people were doing. That seemed like a sensible way to approach the portfolio management problem. There must be some smart people at Harvard or Princeton or Stanford
putting together portfolios that make sense for endowed institutions, what I saw was that colleges and universities had on average 50% of their portfolio in US stocks, 40% of their portfolio in US bonds and cash, and 10% in a smattering of alternatives. Even though I had no direct portfolio management experience, I had studied at Yale, and Jim Tobin and Bill Brainerd were my dissertation advisors, and I understood some of the basic principles of corporate finance. And one of the first things that you learn when you study finance theory is that diversification is a great thing. Jim Tobin won the Nobel Prize in part for his work related to the subject of diversification. In fact, when a New York Times reporter asked Jim to explain in layman's terms what it was that he won the Nobel Prize for, Jim said, well, I guess you could say, don't put all your eggs in one basket. Myös Harry Markowitzin, joka, niin kuin varmasti hyvin tiedätte, voitti Nobelin modernin portfolioteorian kehittämisestä, keskeisiin havaintoihin kuului, että riskejä voidaan pienentää hajauttamalla sijoitukset eri sijoituskohteisiin, kuten osakkeisiin, velkakirjoihin ja kiinteistöihin esimerkiksi. Institutionaaliset sijoittajat eivät kuitenkaan noudattaneet näitä hajauttamisen perusoppeja, vaan lähes kaikki varat sijoitettiin tuohon aikaan yhdysvaltalaisiin osakkeisiin ja korkoihin. Merkittävää osaa varoista makuutettiin myös käteisessä. Salkut eivät olleet hajautettuja ja niiden tuottoja hallitsi voimakkaasti yksi tekijä: korkotaso. The 90% that are in stocks and bonds, under many circumstances, will respond to the same driver of returns, interest rates, in the same way, right? Lower interest rates mathematically are good for bonds, and lower interest rates lower the discount rate that you use to discount future earning streams, so they're probably going to be good for stocks too, and vice versa. Yliopistojen ja korkeakoulujen lahjoitusten rahastoinnissa sijoitushorisontti on käytännössä vuosikymmenien mittainen, mutta niiden sijoituskäyttäytymisessä se ei näkynyt tuolloin. Säätiöt ja muut pitkäjänteiset sijoittajat, kuten eläkesijoittajat, voivat ottaa sijoitushorisonttinsa vuoksi keskimääräistä enemmän riskiä. Osakemarkkinoilla riskisyyttä mitataan yleisesti beettalla. Beetta siis kertoo, kuinka paljon osakekurssi heiluu suhteessa indeksiin. Mittarina se on oikeinkin näppärä, mutta tosi puutteellinen, sillä beetta ei mittaa riskiä siinä mielessä, kuin se maalaisjärjellä tavataan ymmärtää. Tyypillinen sijoittaja ostaa yhtiön osaketta omistaakseen sen kauan. Sillä kuinka kurssi tuolla välillä oikein heiluu ei ole siis kummoistakaan merkitystä, kunhan lopuksi ollaan voitolla. Kurssin heilunta ei ole siis hyvä mittari riskille. Historia osoittaa osakkeiden tuottaneen selvästi velkakirjoja enemmän pitkällä aikavälillä. Osakemarkkinoilla toki voi menettää hetkeksi tuottonsa, jos oikein huonosti menee parin vuoden ajanjaksolla, toisin kuin esimerkiksi korkomarkkinoilla, mutta pitkällä aikavälillä osakemarkkinoiden tuotto on hyvin todennäköisesti parempaa suhteessa korkoihin, kunhan ei vaan olla vain paniikissa myymään. I expected that other endowments would have substantial equity exposures to take advantage of the fact that in the long run, that's where you're going to generate the greatest returns. But if you think about those endowment allocations that I saw in the mid-1980s, 40% of the assets were in bonds and cash, which are low expected return assets. So the portfolios that I saw when I got to Yale failed the basic common sense tests of diversification and equity orientation, and it prompted me and my colleagues to go down a different path, to put together a portfolio that had reasonable exposure to equities and put together a portfolio that was sensibly diversified. Vielä vuonna 1989 lähes 3/4 Yalen säätiön sijoitusomaisuudesta oli parkkeerattuna yhdysvaltalaisiin osakkeisiin, joukkovelkakirjoihin ja käteiseen, kun nykyisin niiden osuus on vain alle 10% salkusta.
Hajauttaminen on ollutkin voimakasta, kuten ruudulla olevasta grafiikasta nähdään. Tänä päivänä valtaosa Yalen sijoituksista on ulkomaisissa osakkeissa ja vaihtoehtoisissa sijoituksissa. Vaihtoehtoisten sijoitusten heikkoutena on toki niiden likviditeetti. Niiden myynti on tavanomaista vaikeampaa ja osin siksi myös niiden arvon arviointi sijoitusaikana on tavanomaista haastavampaa. Osakkeilla ja velkakirjalla kaupankäyntihän on mahdollista melkeinpä jokaisena päivänä vuodessa. Vaihtoehtoisissa sijoituksissa sijoitusaika on muutaman vuoden sijaan usein 10 vuotta tai enemmän, ja siksi tuottomahdollisuuksien ja vaadittujen tuottojenkin on oltava huomattavasti osake- ja korkosijoituksia parempia. Vaikka vaihtoehtoisten sijoitusten markkina on tehostunut ja muuttunut läpinäkyvämmäksi ajan mittaan, on se todennäköisesti edelleen merkittävästi osake- ja korkomarkkinoita tehottomampi, ja markkinan keskimääräinen tuotto-odotus onkin selvästi niitä korkeampi. Tätä Yale onkin hyödyntänyt ja tehnyt sillä merkittävät tuotot viime vuosikymmenten aikana. Yksin se, että Yalen säätiö on välttänyt korkomarkkinoita viimeisen 30 vuoden aikana, selittää aimo-osan hyvistä sijoitustuotoista. Merkittävillä korkosijoituksilla ei olisi ollut mitään mahdollista päästä kaksinumeroisiin tuottolukuihin Yalen tavoin. David Swensen mullisti Yalen säätiön tavan sijoittaa aikana, jolloin niin sanotun ensimmäisen sukupolven sijoitussalkun uskottiin olevan paras tapa sijoittaa institutionaalisille sijoittajille. Tämä niin sanottu 60-40 markkinasalkku koostui yksinomaan osake- ja korkosijoituksista, ja sen uskottiin varmistavan riittävän riskien hajautuksen. Perusteena oli oletus vähäisestä korrelaatiosta osakkeiden ja korkojen välillä, mikä tietysti nykyään tuntuu todella oudolta käsitykseltä tässä markkinaympäristössä, kun pienetkin värähtelyt korkotasossa saavat aikaan voimakkaita liikkeitä osakemarkkinoilla. Yalen strategian onnistumista ei voida kuitenkaan selittää yksin sijoitusten hajauttamisella korkomarkkinoiden ulkopuolelle. Mikään strategia ei toimi, ellei sitä noudata niin myötä kuin vastoinkäymisissä. Tyypillisestihän sijoittajien helmasynti on ollut paniikkimyynnit markkinaturbulenssissa ja turvan hakeminen käteisestä ja velkakirjoista. Hetkellisestihän nämä myynnit saattavat näyttääkin tosi mukin menevältä päätökseltä, kun osakemarkkinat konttaavat, mutta aikajanaa leventämällä takin saa kummasti kääntymään. Yalen strategiaa kritisoitiin finanssikriisin jälkipuinnissa sijoitustuottojen romahtamisesta. Arvostelijoiden mukaan strategia johti sitä mukailleet sijoittajat puutteelliseen sijoitusten hajauttamiseen ja likviditeettiin. And the fact is that in a panic, only two things matter: risk and safety. And of course, in that narrow window of time, diversification does fail. The only diversification that would matter in that instance is owning US Treasuries. But if you owned a substantial amount of US Treasury bonds, and what's a substantial amount? 25, 30, 35% of your portfolio, then under normal circumstances, under the circumstances in which we live most of our lives, you're paying a huge opportunity cost. So you could have a portfolio with 30% in US Treasuries, and year in and year out, you would pay this opportunity cost. And then when the crisis comes, you can be happy for 6 or 12 or 18 months, and then you go back to paying the opportunity cost. And I would argue that if you expand your time horizon to a sensible length of time, that the strategy where you hold relatively little in the high opportunity cost US Treasuries is the best strategy for a long-term investor. Jos sijoittaja haluaa saavuttaa osakemarkkinoiden keskimääräisen vuosituoton, sijoitusten veivaamista kannattaa todellakin välttää. Yalen strategian menestyksen siemen on ennen kaikkea päätöksessä allokoida varat korkomarkkinoiden ulkopuolelle ja niiden hajauttaminen. Kun sijoitusten antaa tuottaa tällöin sen verran, mitä markkinat keskimäärin, hyvä tulos on taattu. Tutkimusten mukaan jopa noin 90% salkun tuoton vaihtelusta selittyykin allokaatiopäätöksillä, eli sillä, miten varat kohdennetaan eri omaisuusluokkiin.
Eläkesijoittajien tuotoista selvästi yli 90% salkun tuoton vaihtelussa selittyy allokaatiopäätöksillä ja vain murto-osa ajoittamisella ja arvopaperivalinnoilla. Sijoituksia veivaamalla markkinapaniikissa sijoittajat tapaavat enemmänkin sössiä kuin parantaa tuottomahdollisuuksia. Noin 10 vuoden takainen arvostelu Yalen strategiaa kohtaan tuntuukin pahasti ylimitoitetulta tänä päivänä. Muistetaan, että viimeisen 30 vuoden aikana säätiön sijoitukset ovat tuottaneet keskimäärin yli 12% vuodessa. Vastaavaan pystyy ani harva suursijoittaja maailmassa. Warren Buffett on toki asia erikseen. Yalen strategia oli aikanaan ja toisaalta myös edelleen aikaansa edellä. Vaihtoehtoisten sijoitusten osuus on kasvanut olennaisesti institutionaalisten sijoittajan portfoliossa lähihistoriassa. Velkakirjojen osuutta on vähennetty niin vaihtoehtoisten sijoitusten kuin perinteisten osakesijoitusten kustannuksella. Suomalaisilla eläkeyhtiöillä korkosijoitukset muodostavat tällä hetkellä noin 1/3 kaikista sijoituksista. Osakkeisiin ja osaketyyppisiin sijoituksiin varoista on sijoitettuna noin puolet ja loput sitten kiinteistöihin sekä muihin vaihtoehtoisiin sijoituksiin. Mitä David Svenssonilta voidaan sitten ottaa oikein opiksi? Tiukka kurinalaisuus sijoitustoiminnassa ja pitkäaikaisiksi tehtävät sijoitukset tuottavat useimmiten hyviä tuloksia. Hajauttaminen. Sijoituksia hajauttamalla voidaan saavuttaa parempia tuottoja samalla riskillä tai sitten samat tuotot pienemmällä riskillä. Pitkä aikaväli häilyttää heilunnan. Osakemarkkinat voittavat hyvin todennäköisesti myös tulevaisuudessa korkomarkkinat. Tuotoissa ei ikäsijoitusmenestystä kannata todellakaan mitata yksittäisten vuosien tuotoissa. Käyttäytymisellä ja informaatioedulla sijoittaja voi yltää keskimääräistä parempiin tuloksiin. Käyttäytymisellä tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, ettei sijoittaja lähde muiden sijoittajien lyhyen aikavälin hermoiluun mukaan, vaan pitäytyy kurinalaisesti sijoitushorisontissaan. Informaatioetuun sijoittaja voi pyrkiä esimerkiksi analysoimalla vähävaihtoisia ja suuren yleisön silmissä vähemmän tunnettuja yhtiöitä, joissa hinnanmuodostus on usein tehottomampaa. Yalen tapauksessa tämä on tarkoittanut tutkimuksen keskittymistä kilpailtujen osakemarkkinoiden sijaan vähemmän kilpailuille pääomasijoitusmarkkinoille. The measure that we have here of market inefficiency points us toward spending our time and energy trying to find the best venture capital managers, trying to find the best leverage buyout managers, and spending far less of our time and energy trying to beat the bond market or beat the stock market, because even if you win there, and even if you end up in the top quartile, you're not adding an enormous amount of value relative to what you would have had if you just would have bought the market. Kiitokset videon katsomisesta.